Yes sir, yes sir. Okei, tästä pelistä voitaisiin legitisti ottaa silleen niinku joku 20 pommi tai joku tommonen lepponen. Semmonen hyvä voitto. Semmonen niinku aivan lepponen. Mä tuun niin ounaa kaikki. Jos tuotte mut uusi kanava, pistää kaikki kanavat tilaukseen. Ja käykää laittaa kaikki koodi arskaa. Kahdella on loppu itemshoppi, se on paras tapa tukea meitä siksi. Se on teille kaikille ilmaista. Ja laitetaan nyt patepässä sitä mukaan jakoa, mitä engi yhtiä laittaa sitä koodia sinne itemshoppiin. Mitä enemmän engi laittaa, sitä enemmän laitetaan patepässä jakoa. Okei, okay, tuut sä koittaa, tuut sä oikeet koittaa, haastaa. Mitä vittu? Mitä te vetin over damakeillekin koko ajan? Puska naukuu. Siis tää puska on käytännössä niinku ilmanen sielli. Onneksi noita minisielleikin on lisätty peliin, koska mä muistan kun tää season tuli. Okei, mappi, niin ei sieli sanonut mistään, se oli niinku legit maailman vaikea saada. Siis täällä on ihan varmasti siellä pelaajia chatti. Naps, se on ihan yks HP chatti. Okei chatti, odotaan tää. Mihin vittu se meni? What? Mihin tää jätkä meni? What? Mihin toi oikeesti meni chatti? Siis mulla ei mitään käry. Ei oo mitään aavistusta. Mitä jengi ollu mieltä tästä OG-mappista? Kommentoikaa tuohon alas, mitä mieltä ootte ollut tästä. Ootteko te tykännyt tästä? Hei! Shit on, man! Shit on! Istu alas, broidi. Parempi voitti tällä kertaa. Naps! Mitä tuolla on? Tuolla on vielä vihui chattu, va? Ois te heti sanonut? Missä tää jätkä räjäyttelee? Mistä tää jätkä räjäyttelee? Mistä? Tuolla. Se on tää jätkä chatti, joka lähti parkuun! Mihin vittu tää ikin eksykään, niin vittu mä annan sulle lähtyä. Mä annan sulle ihan vitu lujaa pataa. Mä vannon, broidi. Mä vannon, että mä teen sulle ihmeitä. Ota siitä ja istu alas, marsmella. Voi sua pientä paskaa palleroa. Ota siitä vähän. Vittu mikä jätkä tätti oikeesti. Full piece! Ota siitä! Siis tää on donas mulle ihan vitulliset lootit. Look this fucking setit, chatti. Mun mielestä se tippui tiedon isonkin tästä kai. Ei kai. Siellä vihui! Ei vittu, chatti! Uuu! Melkein lipsahin! Melkein lipsahin legit, chatti. Explodin sisään suoraan tolleen hyppäri. Taimattu. Okei, chatti, siis tästä tulee vielä hyvä peli. Tästä tulee todella hyvä peli. Koodi arskaa kahdella loppu item sopii sen ja saa tommosia laamoja. Mä myönnän, sä oot ihan söpömpä, tapan sut silti. Ei! Nyt tulee joku. Rifti! Mä myönnän! Ai vittu, sä oot hyvä, mä myönnän. Shit!
on, man! I'm mongrel, bro. Ei. Ei! Raini laittoi mut tanssii! Siinä on vihu chatti! Sit mennään! Mä myönnän, sä oot ihan hyvä pelaa. Shit on! Sillä olis posi! Mitä sä teet, man? Shit on, bro! Sä oot silkki, mun sylissä, niin sä istut puun takana. Naps! Oh, fuck chatti. Oh, old playattu tää jätkä, mä oikein old playattu. Mä myönnän. Mistä tää vihu on chatti? Oh, fuck. Oh, you're so good player, bro. You're a mongrel. Mikä toi oli? Mikä vittu toi oli? Eihän tossa on vihu. Mä sitten hakee noin. Rifti! Kumpi, rifti vai grappleri? En mä tiedä. Ehkä mä otan riftin, kyllä tää on vertin. Mä saan vihult sitten. Grappleri, keneltä mä menen puskeen, mä saan ihan varmaa grappleri. Sä oot silkki mun sylissäni. Joo, siellä on vihu. Täällä on kaikki vihu, totta. En mä näe sua, sä oot puskas, broidi. Okei, mä trollaan. Mä voisin hakea sun klippii, bro. En haekka. Totta kai sä singotat. Okei, okay, oliko tää tässä? Leikin, tää oli aika hyvä peli. Oh, no. Tää on ihan sairastava. Oi, tää on oikeesti hyvä pelaa. Sukkari naama! Kato se Steve, missä mä oon! Mitä sä teet? Sä oot ihan vitu paska pelaa! Mitä sä teet, bro? Sä oot ihan tyhmä päästään, kato se! Mä voin tää sulle vaan näin nyt. Mitä sä teet, veli? Voi sua pientä pikku patskapalleroa! Oh, you are so good! Oh my god, you are so good, bro! Yo bro, sorry. Yo, oh my god, you are so good. I lose. Oh, mulle raksaat sä tänään.
Oh no! GG tuplavee! Jos olet uusia kanavaa, pistää kanavaa tilaukseen, käykää laittaa koodia arskaa kahdella loppu itemshoppiin. Kiitos kun katsot video ja muista jättää tykkäys. Moro!